Tästä se lähtee, eli tällä erää kurssinahan meillä on www-sovellukset ja käydään niistä ihan tuollaiset perusjutut läpi tässä alkuun, eli ihan tällainen pieni historiikki ja sen sellaista. Eli tänään tässä nyt katsotaan, että miksi meillä on www, muutama sana historiasta, nykytilanteesta, tilanne on 25 vuodessa muuttunut aika paljon. Puhutaan alustoista, niiden monimuotoisuudesta, miksi www, miksei mobiilisovellus kautta työpöytäsovellus ja www-sovelluksen toiminta yleisellä tasolla. No, minkä takia me nyt halutaan tehdä sitten sovellusta, joka pyörii selaimessa? Eli meillähän on tarjolla kaikkia erilaisia alustoja, eli me voidaan tarjota sovellusta työpöytätietokoneelle, Windows, Linux, Mac, ympäristöön esimerkiksi puhelimelle, Androidille, iOSlle, Windows Phoneille, nykyiselle Windows Mobileille ja se vaikka Salesille. On tablettiympäristö, eli se nyt ei hirveästi puhelimesta eroa, lähes sama. Tietysti isompi näyttö ja puhelinominaisuudet puuttuu. Samoin me voidaan tarjota sovellusta johonkin autoon, jossa pyörii joku Linux tai Embedded Windows-systeemi, eli jos me halutaan Teslassa pyörivä joku sovellus. Nyt en osaa kyllä sanoa, että onko Teslassa web-selainta. Jos siellä on, niin se sinne www:n kautta päästään. Eli siis selainympäristöllä tavoitetaan lähes kaikki laiteympäristöt. Eli jos me tehdään natiivi Windows-sovellus, ok, se toimii Windows-tietokoneessa, mutta sitä ei kukaan pysty käyttämään puhelimella, ei tabletilla, ei Macillä, ei Linuxilla, ei jääkaapilla. Eli sillä ei saavuteta niin laajaa käyttäjämäärää. Käyttäjäryhmää. Jos me tehdään natiivi iOS-sovellus, niin totta kai se toimii sitten kaikissa iPhoneissa ja iPadeissa, mutta se jää sitten siihen, se ei toimi edes sitten Mac OS-ssa. Saati sitten Windowsissa, Androidissa tai nettiselaimessa. Eli www:llä päästään niin kuin eniten lukumäärällisesti ihmisten kupeeseen. Eli jos nyt vaikka ajatellaan jotain afrikkalaista hieman köyhempää tietotekniikan harrastajaa, jolla on joku vähän vanhempi puhelin, niin siinä nimenomaan on se puhelin, Android-puhelin tai Symbian-puhelin, ja siinä on selain, ja sillä selaimella hän pystyy sitten käyttämään kaiken näköistä, ei natiivilla Windows-sovelluksella. No, historiasta sen verran, että www:hän on sinänsä aika tuore keksintö, vaikka nyt tietotekniikan historiassa ei välttämättä enää nykypäivänä puhuta niin nuoresta jutusta, mutta ihmiskunnan historiassa, niin se on uusi juttu, eli 89-luvun taitteessa kehitetty. Ja ajatus oli tarjota sellainen alusta, jolla pystyttäisiin julkaisemaan tieteellistä tekstiä niin, että siitä tekstistä olisi mahdollisuus hypätä linkin kautta toiseen tekstiin, eikä jouduttaisi käsin etsimään sitä tekstiä. Eli se oli niin kutsuttua hypertekstiä, ja sitähän tämä meidän web-selailu on, pyöritään HTTP:n päällä, eli hypertext trans what transfer protocol, niin. Eli tekstiä, josta pystyy loikkimaan toiseen artikkeliin. Ja niin kuin Facebookistakin, kun painaa jonkun käyttäjän nimeä, niin se hyppää sen käyttäjän profiiliin. Siinä on se linkki. Se oli se alun pitäen se ajatus, minkä takia www:tä ruvettiin kehittämään. Se on tietysti nykypäivänä hieman jotain muuta myös, mutta se oli se alkuperäinen ajatus. Todellinen läpimurtohan sattui sitten siihen 90-luvun loppuun. Eli kun kaiken näköisiä palveluja ruvettiin tarjoamaan www:n yli, sen sijaan, että meillä olisi puhelinfaksi ja erillissovellus. Eli pankkipalveluthan oli hyvin ensimmäisiä, joita pystyttiin, niin kuin pankissa asiointi tehtiin selaimen kautta, kirjaudut sisään ja hoidat tilihommat, mutta pankeilla oli aiemmin, niillä oli puhelinpalvelut, niin no, faksipalveluista en nyt osaa sanoa, mutta että myös Windowsille oli olemassa erillissovellus, jossa tehtiin hommat ja sitten soitettiin modemilla sinne pankkiin ja se nopeasti muutaman bitin siirte yli ja laskut oli maksettu. Mutta ne siirrettiin sitten kaikki www:n yli tapahtuvaksi, koska pystyttiin tarjoamaan halvemmalla palvelu laajemmalle käyttäjäkunnalle. Tietysti 90-luvun puolessa välissä ei vielä Suomessakaan käyttäjäkunta ollut niin laajaa, mutta siitähän se hiljalleen nousi. Tietysti pornohan oli ihan sellaisia ensimmäisiä asioita, jonka myynti siirtyi
verkkoon. Eli kyllähän jo 20 vuotta sitten jynkkyä pysty verkosta hakemaan, eli visa kelpas. No, tietysti WWW:ssähän se trendi on ollut, että kaikki on ilmasta, niin tässä kalvollahan lukee ilmaista tuolla. Mikähän se ei nyt mahdu tähän, pienennetäänpä pikkaisen tekstiin. Mahtuisiko nyt? No niin. Eli siis WWW on kehitetty tosiaan siis tekstimateriaalille, että pystytään hyppäämään tekstistä toiseen. Ajatushan ei ollut, että siellä on mitään maksullista. Mutta että sitten rakennettiin järjestelmiä, jotka hyväksyivät sen visakortin numeron, ja ne jäi kuitenkin vähemmistöön. Varsinkin tuossa 2000-luvun alussa, niin käytännössä kaikkihan oli ilmaista, mitä netistä löyti, webistä. Puhutaan nyt kuitenkin vaan www:stä, joka on osa internettiä. Internettiinhän kuuluu paljon muutakin, niin kuin vaikka sähköpostia irkki. Niitähän ei välttämättä käytetä selaimen kautta. Tietysti näitäkin kyseisiä palveluja voidaan käyttää selaimen kautta. Niin, mistä me oltiin? Pornossahan me oltiin, mutta että nykypäivänähän se sitten tietysti sisällöstä voidaan olla myös valmiita maksamaan yhä enemmän ja enemmän. Että esimerkiksi Netflixin kaltainen tai Spotifyn kaltainen palvelu, jota voidaan käyttää selaimessa. Molemmillehan löytyy tietysti sitten natiivisovelluksiakin, vaikkapa telkkarista. Mutta niitä voidaan käyttää WWW:ssä, ne on kuitenkin maksullisia, ihmiset maksaa, eli siinähän tietysti bisnesmallit muuttunut ja kuluttajan käyttäytymiset. Se ei nyt suoranaisesti liittynyt tähän asiaan mitenkään, mutta hyppäsin vähän sinne puolelle. No, historiahan jatkuu, eli World Wide Webin kehittymiseen liittyy monta murrosta, eli ensimmäiset selaimethan oli täysin tekstipohjaisia. Meillä oli vain tekstiä, josta oli linkkejä. Ja se siis pystyttiin ilmaisemaan ihan täysin tekstipohjaisella selaimella. Ei tarvittu mitään graafista käyttöliittymää. No sitten just mun puolessa välissä, kun Microsoftkin havahtui siihen, että hetkinen, että WWW:stähän tuleekin ehkä iso juttu. Windows 95 julkaisun aikana se ei ollut vielä, Microsoftillahan ei ollut selainta tarjota. Ja Windowsin työpöydälläkään ei ollut muuta kuin MSN, eli Microsoft Network, joka ei ollut WWW:n päällä pyörivä järjestelmä. Se oli heidän näkemyksensä siitä, mikä on tulevaisuutta, mutta muutama kuukausi Windows 95 julkaisun jälkeen Microsoftillekin valkeni, että se on WWW:n juttu. Ja sitten ne alkoi kehittää omaa selainta, eli ostivat ulkopuolisen selaimen, jonka brändäsivät sitten Internet Exploreriksi. Ja IE ja Netscape kävi hurjaa sotaa 90-luvun lopussa. Eli selaimet kehittyi, WWW kehittyi, eli se ei ollut enää tekstipohjasta. Me saatiin sinne mukaan kuvia, me saatiin sinne koodia, värejä ja kaikenlaista jännää. Standardit ei pysynyt alkuunkaan perässä, eli Microsoft ja Netscape kehitteli kaikki omia hienoja juttuja. Ja siinä standardit ei pysynyt perässä ja käyttäjä siinä vähän kärsi, koska sivustot ei toiminut enää kuin sit ehkä jollain selain ja käyttöjärjestelmän konfiguraatioilla. Samoin niin kuten sanottua, niin selainympäristöt kehittyi, mutta myös palvelin ympäristöt kehittyi. Ja näin niin kuin koodarin näköpuolesta, niin kukaan ei haluaisi enää koodata niitä 90-luvun staattisia verkkosivuja. Se hirveä työ, mikä jouduttiin silloin tekemään sen eteen, että saatiin vaikka asemoitua tekstiä keskelle ruutua, vaihdettua sen väriä. Ei se oli yhtä shaisse, se on nykypäivänä niin paljon helpompaa ja mukavaa kuin oikeanlaiset tekniikat. Joo, eli siis puhdas teksti on korvautunut. Meillä on nykyään videota, kuvaa, ääntä, interaktiivisuutta, eli pystytään tekemään vaikka pelejä. Myöskin mobiilikäytön räjähtäminen on yksi tärkeä asia, eli nykyään kun suunnitellaan jotain WWW-juttua, niin se on mobiilikäyttö ensin, mobile first, koska se on se alusta, jolla suurin osa nettisurffailusta tapahtuu. Onkohan tuosta taas jäänyt ei ole jäänyt pois. Eli myöskin selaimessa pystytään pyörittämään kaikenlaisia ohjelmistoja, eli Google Docs nyt on tietysti hieno esimerkki siitä, kuinka tekstin käsittelyt ja kumppanit löytyy täysin selainpohjaisesti. Ja tietysti meillä on hyvin paljon selaimessa pelattavia pelejä. Jotkut pelailee Facebookissa kaikenlaisia pelejä, niin
Nehän pyörivät, ne pyörii käyttöjärjestelmässä, ne pyörii tietokoneessa, ne pyörii käyttöjärjestelmässä, ne pyörii selaimessa, ne pyörii Facebookissa, eli tällaista laatikkoa laatikon sisällä. Eli siis kaikki merkittävät palveluthan on käytettävissä selaimilla. Pankit, vakuutuskorvaukset, junaliput, julkaisut, jotkannut, pikaviestimet, videon toisto, musiikin kuuntelu, ohjelmointi, tekstin käsittely, kalenteri. Kaikkea näitä voidaan käyttää selaimella. Selaimesta on tullut sellainen universaali alusta, jolle voidaan työstää sovellusta. Ja on halvempaa toteuttaa selaimessa toimiva universaali palvelu kuin rakentaa 10 eri alustalle oma sovelluksensa. Eli jos me käytetään jotain Unityä, niin sillähän pystytään aika helposti julkaisemaan sovellus sille, että se toimii käytännössä kaikilla Android, iOS, Windows Phone -laitteilla. Mutta ei kuitenkaan välttämättä ihan kaikilla, ja sitten tietysti tukea ei välttämättä ole sitten vähän harvinaisemmin järjestelmille. Ja te tuo oman raskautensa, eli web-selaimella on kuitenkin erittäin hyvä paikkansa, eli hyvin tehty web-sovellus toimii erilaisissa laitteissa tarjota saumattoman käyttäjäkokemuksen. Siihen me tällä kurssilla tähdätään. Eli se käyttäjäkokemus pitää olla hyvä siellä kehitetyssä web-sovelluksessa. Mutta sitten tähän ehkä hieman negatiiviseen puoleen, niin www ei kuitenkaan edelleenkään ole vain yksi alusta, vaan kyseessä on monta hieman erilaista alusta. Eli jokainen selain toimii pikkasen erilaisesti. Tälläkin kurssilla siihen todennäköisesti jossain vaiheessa törmää. Se ongelma on nykyään kuitenkin huomattavasti pienempi kuin se oli 10 vuotta sitten, kun piti koodata sellaista koodia, joka toimii Internet Explorer 6. Se oli ihan tätä tuubaa. Se selan oli niin omanlaisensa lukiessaan web-sivuja ja niiden pyörittelyssä, että eihän sitä nyt kukaan kyllä kaipaa enää. Saati sitten, että jos me mennään sen 90-luvun loppupuolelle, silloin kaikki HTML sekä CSS-määritykset toistu niin ihmeellisesti, kun selaimissa oli ihan suoranaisesti bugeja, ja niiden bugien varaan piti periaatteessa rakentaa sitä koodia. Se oli ihan tätä tuubaa. Muistan kyllä sen ajan, kun ihan kävi jopa näin, että scrollatessa sivuston muotoilu muuttui siitä, kun scrollasi siinä sivua vähän alaspäin, niin sisennykset lähti heittämään ihan omia juttujaan, koska selaimessa oli virhe. Sitten kun se refressasi sen saitin, niin sitä taas näytti kaikki olevan kohdillaan. Sitten mulla oli aikoinaan sellainenkin keissi, ihmettelin, kun ei siihen aikaan, kun piti kaikki läpinäkyvyys tehdä GIF-kuvilla, nykyään meillä on BNG-kuvat, mutta GIF-kuvia, ja tein läpinäkyvää GIFiä, ja se toimi vähän heikosti, että näkyi vain osa siitä väristä, ja oli niille, että mikähän tässä niin kuin mahtaa mättää, ja en keksinyt, että minkälainen bugi on selaimessa tai missä, mutta lopulta paljastui se, että kun mä vaihdoin koneeseen näytönohjaimen, niin sillä toisella näytönohjaimella se web-sivu sitten toimi oikein. Eli näytönohjaimen ajurit oli sellaiset, että ne ei ymmärtänyt näyttää sitä GIF-kuvaa sen selaimen ja käyttöjärjestelmän kombinaation kanssa. Nykypäivänä tällaisiin ongelmiin ei enää ihan hirveästi tarvi törmätä. Eli kun me työstetään web-sovellusta selaimeen, niin täytyy ottaa huomioon eri selaimet, eli pitää testata, että se toimii niin Firefoxilla, Chromella, mobiiliselaimilla, Microsoftin IE:llä ja nykyisellä sitten Edgellä. Sen lisäksi näppäimistö ja hiirihän ei ole enää moneen vuoteen ollut se, niin kuin se ainut tapa käyttää tietokonetta ja www-selainta. Et meillä on nyt kosketusnäytöt mobiilissa. Mutta sen lisäksi on olemassa tietysti puhesyntetisaattori, ja kaikilla ihmisillä ei ole käsiä, kaikilla ihmisillä ei ole silmiä, eli tällaisetkin käytettävyysasiat tulee ottaa huomioon silloin, kun me kehitetään oikeasti web-sivu, joka toimii kaikille erilaisille käyttäjille. No sittenhän meillä on tietysti tällainen selaimen ero työpöytä- tai mobiilisovellukseen, eli meillä voi olla joku työpöytäsovellus Excel. Se pyörii tasan yhdellä koneella yhdessä käyttöjärjestelmässä ja on käännettyä koodia. Ja kun me puhutaan mobiilisovelluksessa, niin se pyörii siinä puhelimen omassa hiekkalaatikossa, NS-turvallisessa ympäristössä. Tietysti tällainen mobiilisovellus usein kommunikoi ulkopuolisten palvelujen kanssa, niin kuin nyt nykypäivänä tietysti työpöytäsovelluksetkin
hieman tekee, mutta varsinkin mobiilisovellukset. Web-sovellus sitä vastoin pyörii käytännössä yleensä vähintään aina kahdessa ympäristössä. Eli se on se selain, missä se Facebookin sivu piirtyy ja minkä käyttäjä näkee, että siinä selaimessa tapahtuu jotain. Mutta samaan aikaan se selain hakee sitä palvelimelta tavaraa ja palvelin prosessoi koko ajan koodia ja kommunikoi sen selainpään päässä. Eli tässä on niin kuin selaimessa toimivaa koodia ja sitten sillä palvelin puolella olevaa koodia. Todennäköisesti ollaan yhteyksissä myös joihinkin muihin palveluihin, jos me omalle vaikka selaimessa pyörivälle pelille tehdään Facebook-kirjautuminen, niin silloin se meidän koodi ottaa yhteyttä sinne Facebookiin ja hakee sieltä niitä kirjautumistietoja, autentikointia. Jos käytetään Google Analyticsia, niin Googlen palvelimelle välitetään dataa ja näin päin pois. Web-sovelluksen koodi on myös useimmiten tulkattua, puhutaan me nyt sitten PHP:stä, Pythonista, JavaScriptista. Useimmiten tulkattua, mutta voidaan tietysti kääntää niin kuin esimerkiksi Facebook, joka on koodattu PHP:llä, mutta se on käännettyä koodia. Kuitenkin heillä on siihen omat työkalunsa. Nykypäivänä se tulkattava ja käännettävän koodin raja on vähän hämärtynyt tuossa, kun JavaScriptia selaimessa pyöritetään, että onko se nyt käännetty, että onko se nopeus haettu sillä käännetyksellä, vai onko se tulkkaaminen yhä nopeampaa, että se on vähän mennyt harmaaksi tuo raja. Yleisellä tasollahan siis tämä homma toimii tälleen, että meillä on tämä käyttäjä, otan nyt nimi vaikka Timo Dataa, ja sillä on tämä sen kiva Android-puhelin, ja sitten siellä on täällä sellainen nätti PC-laite, joissa molemmissa on siis selain. Selaimessa se pyörittää nyt sitä Facebookia tai jotain vastaavaa. No ei, tässä nyt ei ole Facebookia, että tämä on vaikkapa sitten joku hänen oma järjestelmänsä, joka hakee siis, selain hakee täältä palvelimelta koodia, palvelin saa taas jostain kolmannossa puolen järjestelmistä koodia, ja sitten se myös juttelee sen oman tietokantansa kanssa, minne yleensä sitten tieto tallennetaan aina tietokantaa. Ja sitten kun se on saanut prosessoitua jotain, niin se palauttaa tänne selaimelle. Tätä voi siis tapahtua tuhansia kertoja sekunnissa, jos nyt oikein aggressiivinen sovellus on. Tai sitten se lataa vain kerran hyvin staattisen sivun. Semmonen. Tästä kurssista vielä voidaan todeta sen verran, että nämä luontomateriaalit on pääsääntöisesti mun oman tekemiä. Lähteenä on se oppi, mitä on itse koodannut viimeiset mitä liian 17 vuotta web-ympyröitä. Kaikenlaisia manuaaleja löytyy. Tätä kurssi on aiemmin pitänyt Arto Hämäläinen, Jouni Ikonen, Antti Knuuttas. Heidän materiaalejaan myös tietysti hyödynnetty. Janne Talkvist on kirjoittanut Mannuskan, joka tulee Oodiin, ei kun siis Moodleen linkitettynä. Siinä käydään nopeasti, lyhyesti, ytimekkäästi läpi tärkeimmät web-kehityksen asiat, mitkä kannattaa ottaa huomioon, kun kehittelee softaa selaimeen. Tällainen oli intro, tämä jääkööt tältä erää tähän.